Merenkulussa palvellaan ulkomaankaupan kuljetuksia ja matkustajaliikennettä. Täällä kymenlaaksolaisen merenkulkualueella on tosi pitkät perinteet ja nykyään meillä EKAMIS järjestetään monipuolista koulutusta. Ohjatussa harjoittelussa työskentelemme Suomen lipun alla olevilla laivoilla. Meillä on tosi monipuoliset oppimisympäristöt. Me ollaan esimerkiksi koululaiva Katariina opiskelemassa. Meillä on simulaattorikeskus ja monta eri työsalia. Ja tämä on siitä hyvä koulu, että täällä saa opintoja suorittamiseen joustavuutta. Esimerkiksi harrastuksen takia sä voit olla pois, jos tilanne vaatii. Koululaiva Katariinalla kaikki osaamisalat harjoittelevat käytännön töitä. Siellä henkilökunta opettaa kaikenlaisia perinteisiä merimiestaitoja pitkällä kokemuksella. Tietenkin ruokapuoli on koululaiva Katariinalla kunnossa, koska laivatalouden osaamisala laivakokit tekee siellä ruokaa meille.